Tervetuloa seuraamaan ratikkabongausreissua Tampereelle. Siellä on esillä Tampereen raitiotien maketti eli vaunun täyskokoinen malli, tai oikeastaan se on puolikkaan kokoinen. Minun nimeni on Joni Sironen ja matkan varrelta kyytiin tulee myös Jukka Lyly. Nopea katsaus Suomen raitiotiehistoriaan. Suomessa on ollut käytössä raitiovaunuja 3 kaupungissa. Helsingissä ja Turussa otettiin käyttöön hevosvetoiset vaunut 1890-luvulla. Liikenne sähköistettiin kuitenkin pian. Turussa raitioliikenne lopetettiin 1970-luvulla, mutta samaan aikaan Helsingissä otettiin käyttöön kotimaassa valmistetut nivelraitiovaunut. Helsingissä siirryttiin vuosituhannen vaihteessa matalattian raitiovaunuaikaan. 2010-luvun puolivälissä otettiin käyttöön Suomessa valmistetut Arctic-vaunut, joihin Tampereen raitiovaunut pohjautuvat. Viipuri on aina hyvä tietokilpailukysymys, sillä Suomi menetti kaupungin Neuvostoliitolle toisen maailmansodan seurauksena lopullisesti vuonna 1944. Raitioliikennettä kaupungissa oli vuodesta 1912 vuoteen 1957 muutamin toisesta maailmansodasta johtuvin keskeytyksen. Kulosaari kuului vuoteen 1922 Helsingin maalaiskuntaan, jolloin muodostettiin Kulosaaren Huvilakaupunki-niminen kunta. Kulosaari liitettiin Helsinkiin vuonna 1946. Ennen sillan rakentamista vuonna 1919 Kulosaaren raitiovaunu kuljetettiin saaren höyrylautalla. Raitioliikenne loppui Kulosaaressa vuonna 1951. Onnekas saattaa nähdä Helsingissä Kulosaaren Brendö-tilausajovaunun liikenteessä. Se on replika alkuperäisestä. Nyt ollaan pysähdytty Tikkurilassa ja matka kohti Tamperetta jatkuu. Nyt mukana on myös Jukka Lyly. No Jukka, vaikka ollaan matkalla katsomaan ratikkaa, niin mitä sä tykkäät tästä VR:n extra-luokasta? No kyllähän tää on niinku business-luokassa istuus, että en kuvitellut, että Pendolinosta näin hieno istuluokka löytyy. Matkustusluokka, sanotaanko nyt näin. No, ehditkö kahvia maistaa? En ehtinyt vielä kahvia maistamaan, että kai mä tässä vielä 1,5 tuntia aikaa kahvia juoda. Tässä aamukahvit kohta otan. Nyt ollaan siis Tampereelle matkalla ja katsomaan Tampereen raitiotien makettia. Mitkä odotukset? No, kyllä mä odotan näkeväni jotain ihan sellaista, mitä en ole ennen nähnyt, ja sitä on paljon Tampereen ratikkaa kehuttu, että on 10 metriä pidemmät kuin Helsingin Artikit ja vissiin jonkun verran leveämmät. Ja katsotaan minkälainen toi puumaketti nyt sitten on ja voisiko alkaa ajattelemaan, että siellä olisi tuleva työmaa vielä meikäläisellä. Katsotaan. En sulje vaihtoehtoa pois. Kannattaako sitä nyt ihan näin julkisesti alkaa ilmoittamaan jo tässä vaiheessa? No se on yksi vaihtoehto muiden joukossa, että katsotaan kun päästään paikalle, miltä se näyttää. No mites toi Tampereen raitiotie muuten, niin minkäs kokoinen se on? Se on raideleveys on pikkasen suurempi kuin Helsingissä, itse asiassa on paljonkin suurempi, se on se standardi, eli 1435 on se raideleveys, eli melkein 1,5 metriä. Ja ristikot on siellä syväuraset, eli tarkoittaa sitä, että siellä pystytään ajamaan huomattavasti kovempaa kuin esimerkiksi Helsingissä. Linjan alkupiste on tuolla Pyynikin torilla, ja siitä nämä linjat lähtee, ne ajaa Hämeenkatua. Tää linja, mikä menee sinne Tampereen yliopistolliselle keskussairaalalle, jatkaa siitä rautatieaseman alta Itsenäisyyden katua ja siitä sitten suoraan sinne sairaalan nurkille, ja toinen haarautuu sitten siitä Sammon katua ja Rievakatua sitten Hervannan valtatielle ja kohti Hervannaa edelleenkin. No kuinka paljon sinne tulee pysäkkejä? Semmoinen 23 on suunniteltu, mutta varautuu kyllä siihen, että sinne tulee vielä enemmän, ja jos sitä linjaa siitä
jatketaan vielä Pyynikin torilta sinne kohti Särkänniemeen, niin siinä tapauksessa tulee enemmän, mutta 23 on niinku suunniteltu. Tampereen tulevat raitiovaunut perustuu näihin samoihin vaunuihin, mitä Helsingissä on käytössä artikkeihin. Kyllä, siinä on meidän artikkiin käytetty vähän niin kuin suunnittelun pohjalta. Toisaalta tulee ihan uusi vaunu tulee kysymykseen ja ne on näitä niin sanottuja For City Smart Arctic-vaunuja. Ne on 37 metriä pitkiä ja ne on kahteen suuntaan ajettavia, eli ohjaamot on vaunun molemmissa päissä. Eli Tampereelle ei ole tulossa näitä kääntösilmukoita. Ja sitten ovet tulee olemaan vaunun molemmilla puolilla. Ja ihan vastaavasti kuin meidän metrojunissakin on ovet molemmilla puolilla. Paljon niitä on tilattu? Niitä on tilattu nyt ensimmäiseen vaiheeseen 19 vaunua, mutta sitten jos toi liikenne laajenee, niin sittenhän niillä on optiotilaus sitten, että ne varautuu kyllä tilaamaan niitä enemmän. No niin, ei sitten muuta kuin päästään Tampereelle, niin lähdetään katselemaan miltä se uusi vaunu näyttää. Näin tehdään. Meillä on tässä tunti aikaa ennen kuin näyttely aukeaa, niin pitäisikö meidän käydä katsomassa kuinka raidetyöt edistyy? Lähdetään kattoo, tuossa on tää Hämeenkatu tässä ihan vieressä, niin mä näytän teille miten Hämeenkadulla on tässä parin vuoden aikana edistynyt. Tänne päin, olkaa hyvä. Pakko myöntää, etten tunnista Hämeenkadun siltaa. On kovasti työmaa. Ollaan nyt tässä Hämeenkadulla Keskustorin kulmalla. Mitäs meillä täällä näkyy? No tässä tulee pysäkki, eli pysäkkikorotus ja tähän tulee pysäkki sitten ilmeisesti Keskustori-niminen pysäkki. Tästä sitten jatkuu rata tonne Hämeenkadun loppuun ja siitä sitten Pirkankatua ylös sitten Pyynikin torille ja sinne tulee tää lähtöpiste. Eli nyt me seistään tässä Pirkan kadulla, Pyynikin tori ja Hämeenpuiston tässä välimaastossa. Ja tässä on tää ratikkabaana kulkee tässä ajoratojen välissä. Tosi fiksusti on ajateltu. Tässä on lunta nyt niin paljon, että me ei noita kanttareita tuossa nähdä, mutta tää on tosi fiksusti ajateltu, että tässä ei pitäisi autojen kääntyä eteen, ei sitten millään, mutta kaikki on kuitenkin mahdollista. Ollaan nyt Pyynikin torin päätepysäkillä, lähtöpysäkillä tai kääntöpaikalla, miten se jokainen haluaa ymmärtää. Tässä näkee nyt tää vaihdealue. Ja siinä on nyt ne syväuraiset vaihteet, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä syväurasen ja matalaurasen ero on siinä, niin kuin Helsingissä on suurin osa ristikoista matalaurasia. Eli siinä vaunun pyörä nousee kokonaan laippasavaraan, mutta tässä syväurasessa niin laippa kulkee tuossa kiskourassa kokonaisuudessaan, että se ei sieltä nouse. Se ei nouse sieltä ylös ollenkaan, että se kulkee tuolla kiskourassa kokonaan. Ja se mahdollistaa sitten taas huomattavasti suuremmat ristikkonopeudet. Ja siitä ei myöskään tule niin kovaa kolinaa. Ei pitäisi tulla. Eletään helmikuun loppua 2019 ja kiskot on ihan lumen peitossa vielä. Koska tämän piti olla valmiina käyttöön? Tämä pitäisi olla 2021. Ihan alkuvuodesta vai?
Ei, se on suunniteltu, että elokuussa 2021 alkaisi matkustajaliikenne tällä radalla. Täytyy muuten todeta, että kun yritettiin tässä kuvata, niin huomasin, että tämä bussiliikenne on varsin vilkas. Noin 45 sekunnin välein menee bussi ja sitten ei tästä kuule mitään, mitä tänne selittää. Mutta ollaan nyt Pyynikin torilla ja oliko tästä vielä eteenpäin tulossa laajennusta? Tästä on suunniteltu semmonen laajennus Pyynikin torilta tuonne Lentävän niemeen, eli menee Särkänniemen huvipuiston ohi. Et se on suunnitteilla kyllä ja siihen varaudutaan. Tampere on varautunut siihen. Okei, olisiko nyt aika lähteä kohti Tampereen taloja katsomaan sitä itse vaunua? Lähdetään katsoa itse vaunua. No ensi vaikutelmat. Kyllä tää vaikuttaa niinku ihan lähijunalta. Isohan tää on kuin mikään. Ei siinä mitään. No niin, nyt on matkustamon koe istuttu. Miltä tuntuu? Onko kova? Näyttää kovalta, mutta... Kyllä aika tilavakin on ja penkkeihinkin on vähän haettu tällaista nostalgiaa. Ei ole niin modernia, vaan tällaista niin nostalgiaa. Mites meidän jalat mahtuu tänne? Ottaa vähän kiinni. No jos ryhtinä istuu, niin hyvin. Ei tää oikeesti liiku. Täällä pitää vähän niinku... Kyllä tää yllättävän tilava on. Tuomassa USB-pisteet tuolla penkin alaosassa. Sieltä löytyy. Erittäin nerokasta. Hei, muuten pöytä puuttuu niin kuin Helsingissä. Pöytä puuttuu joo, kyllä. Mutta en mä tiedä, onko se nyt niin välttämätön sitten. Ja huomasitko muuten, että myös pysähtyy painikkeet puuttuu? Pysähtyy painikkeet puuttuu, koska tää tulee pysähtymään joka pysäkillä. Oli pysäkillä matkustajia tai ei. Ilkeä kuljettaja ei voi ajaa enää pysäkin ohi. Ei voi. Siinä kollega sulta kuitenkin kohta kyselee. Joo. Me ollaan Helsingistä raitiovaunutta. Yritin vähän vaklaamaan tätä. Helsinkiläinen raitiovaunukuski, en muista sitä nimiä, joka oli silloin, kun mä olin Oulussa. Joo. Tää on ihan enemmän tämmönen yleiseurooppalaisen näköinen, mitä on kurkkinut tuolla. Aika moniakin on sanonut, joo.
Quantas elas cores? Não, mas as cores. Ah, até quer dizer que não encontrar cavalos. Ai, itse asiassa, okei. Siis noi just toi Helena Hyvösen, noi punainen ja sininen. Pistetään se sit sulta. Joka ylhäältä raudat. Joo. En varmaan sulle. Me päästiin tähän koeaineelle. Niitä on tullut aikuisessa. Tässä on uusi kokoelma. Nyt ollaan täällä Tampere-talon Sorsapuistosalissa ja Ratikkaan on tutustuttu. Mitä tykkäsit? Tykkäsin todella paljon ja näin kuljettajan näkökulmasta katsottuna niin tuo ohjaamo on kyllä todella onnistunut ja siellä on ergonomia ajateltu kyllä mun mielestä tosi hyvin. No mitäs matkustamo? Aika yllättävä toi puu. Joo, siinä on varmaan sellaista vanhan ajan nostalgisuutta lähdetty hakemaan jostain vanhasta lähtöhatusta tai jostain tällaisesta. Ja kyllä tuo näyttäisi ihan toimivalta ja matkustamokin on kyllä yllättävän tilava. Mä ajattelin sitä puuta vähän ton ilkivallan kannalta, mutta on kyllä Euroopassa törmännyt raitiovaunuihin, jos sitä käytetään, eikä ole puukolla viilelty merkkejä. Tosi hyvin täällä tuntuu olevan porukkaa, että koko se aika mitä ollaan oltu täällä, niin väkeä tulee. Kuulemani mukaan täällä eilen kävi 3000 ihmistä. Oho. Mitäs tuosta raitiovaunusta vielä, niin tuossa on toi mitä porukkaa halutaan mistäkin ovesta sisään, niin tosi selkeät ja aika mukavan näköiset noi logot. Kyllä nuo erottuu tuosta ihan niin kuin tuossa esimerkiksi kakkosovilla, niin tuosta niin kuin näkee, että niistä voidaan ottaa sitten, just mistä nuo logot kertoo, pyörätuolit, liikuntarajoitteiset, koirat ja fillarit voidaan ottaa myöskin kyytiin. Nyt kun Ratikka-visiitti on todettu onnistuneeksi, niin olisiko lounas mitään? Kyllä se lounas nyt maistuu ja varmaan mennään tonne Panimo-ravintola Levnaan syömään. Kuulostaa herkulliselta. Sinne siis. Kyllä.